Okei, eli mä oon halunnut ottaa nänniläväret jo monta vuotta, mutta mä en oo sit ikinä vaivautunut ottaa niitä, koska se paranemisaika on niin pitkä. Niin mä nyt aion tehdä sen. Mä aion kuvata sen itse lävistyshetken myös. Sitä mä en tietysti voi postaa YouTubeen. Se on sitten Fanslissä. Ja mulle on siis se aika on varattu huomiselle. Ja mua tällä hetkellä mä oon lähinnä innoissani. Mua ei silleen pelota se kipu. Jotkut sanoo, että se sattuu tosi paljon. Ja toiset on taas sit silleen, että se oli helpoimpia lävistyksiä, mitä ne on ottanut. Että mulla on aika korkea kipukynnys. Hauska pikku juttu tähän liittyen, että kun mä otin mun ekan tatuoinnin jalkapöytään. Ja ensimmäinen tatuoija, kehen mä otin yhteyttä, niin kieltäytyi tekemästä sitä, koska se sanoi, että se alue on niin herkkä, että se ei halua tehdä siihen, varsinkin jos se on vasta ensimmäinen tatuointi. Ja mä olin, että okei, ei siinä mitään. Mä otin sitten toiseen tatuoijan yhteyttä ja se oli, että joo, totta kai tehdään. Ja ei se sitten oikeastaan sattunut yhtään. Mä nukahin siihen tatuointipöydälle. Meillä oli pitkä sessio, kyllä joku 7-8 tuntia, mutta mä en ole erityisen huolissani siitä kivusta. Mutta katsotaan. Ehkä mä olen sitten huomenna eri mieltä ja kadun kovasti päätöstäni. Pidemmittä puheitta. Huomista odotellen. Aikaisemmin lävistetty? Ei. Tää on ihan easy peasy. Ei mitään ongelmaa. Sulla ei ikinä ollut mitään rintaoperaatioita tai muuta? Ei oo. Joo. No, niin näyttää vähän. Nänniä kohdalla niin suorassa. Joo, kyllä se näyttää siltä. Yes. Kokemuksena tää oli vielä helpompi kuin mä odotin. Että vaikka mä en ollutkaan erityisen huolissani siitä kivusta, niin se sattui vielä vähemmän ehkä kuin mä odotin. Että se tuntui vähän samalta kuin jos löisi varpaan pöydän kulmaan.
mutta se kipu on vaan sit niinku nänneissä. Ja sit ne ei käytännössä ollut enää sen jälkeen kipeät. Se oli vaan niinku se lävistyshetki, kun ne oli kipeät, ja sitten muuten ne on ollut ihan fine. Paitsi tietysti, jos mä niinku lyön ne johonkin. Niin kuin tänään mä löin ne suihkun oveen. Mutta silloinkin ei ne jää niinku juomottaa tai mitään. Jotain, mitä mä en osannut odottaa, oli, että ne on kylmässä herkät. Mä sit googlasin tätä, niin ilmeisesti en ole ainoa. Ei varsinaisesti siis kipeät, mutta niin kuin, herkät. Siinä iltana, kun ne oli ottanut, mä otin ne puolen päivän aikaan, niin oli semmonen niin kuin yleinen väsymys ja tuntui vähän siltä, että mun tulos kipeäksi. Mutta mulla on ollut toi sama niin kuin joka kerta, kun mä oon ottanut tatuoinnin, niin se oli silleen myös odotettavissa. Mutta sit niinku siitä eteenpäin, siitä on nyt 2 viikkoa, niin niittenkaan ei ollut mitään ongelmia. Mulle annettiin semmoset hoito-ohjeet, että ensimmäiseen kuukauteen mä en saa mennä saunaan, uimaan tai käyttää muiden suihkuja. Se suihkujuttu yllätti mut ja mä kysyin, että minkä takia. Niin se syy on se, että mun iho on tottunut siihen bakteerikantaan, mikä mun suihkussa on. Ja muiden ihmisten suihkuissa on eri bakteerikannat. Niin se voi olla ilmeisesti jonkunasteinen tulehdusriski. Sitten mä en saa nukkua mahallaan. En nuku muutenkaan, niin se ei ole mikään ongelma. Ei saa käyttää rintsikoita. En käytä muutenkaan, niin sekään ei ollut mikään ongelma. Ja aina pitää olla puhdas paita päällä. Ja jos on pakko käyttää rintsikoita, niin sit pitää katsoa, että ne on varmasti puhtaat. No, kuten todettu, niin se ei ole mikään ongelma. 2 viikon ajan mun pitää pestä ne suihkussa 2 kertaa päivässä kovalla vedenpaineella ja laittaa suolasuihketta, semmoista saliinisuihketta. Ja sitten lopulta, kun se turvotus laskee, ja siinä ilmeisesti voi mennä 2 kuukauttakin, niin sit lyhentää ne korut. Koska nyt niissä on harjoituskorut, jotka on pidemmät kuin ne niin kuin normaalit. Niin sit kun se turvotus on laskenut, niin kuulemma ne voi alkaa sit vaan niin kuin tarttuu vaatteisiin ja olla ärsyttävät. Et sit kun ne lyhennetään, niin ne on niin kuin ihan kiinni siinä. You know? Jatkoa ajatellen, tää oli hyvä kokemus ja siinä mielessä hankala, että nyt mä haluaisin ottaa lisää lävistyksiä, mutta tietysti mä en nyt voi ennen kuin nämä on kunnolla parantunut. Se mun lävistäjä sanoi, että maksimimäärä, mitä voi kerralla ottaa, on 3 ja tässä on nyt käytännössä 2, niin mä nyt aion odottaa niin kauan, että ne paranee, eli vuoden ennen kuin mä nyt otan mitään muuta. Se pidemmittä puhetta. Kiitos katsomisesta. Jättäkää mulle kaikki kysymykset sun muut alas ja teidän kokemukset. Ja mun kaikki linkit ja somet löytyy alhaalta. Myös siihen sensuroimattomaan vlogiin. Ja nähdään myöhemmin.